Sitten vielä yksi esimerkki yhdistynfunktion derivointiin liittyen. Määritä funktion fx on x toiseen miinus 4 jaettuna x miinus 3, ja koko homma potenssiin 3, niin tolle funktiolle derivaata nollakohat. No ensinnäkin meidän pitää derivoida tämä funktio, jotta me voidaan löytää sille derivaata nollakohat. Lähdetään tekemään sitä. Eli derivaatta funktiolle f, eli x toiseen miinus 4, x miinus 3, potenssiin 3. Ja nyt tässä on sisäfunktiona tuolla x toiseen miinus 4 jaettuna x miinus 3 ja ulkofunktiona x potenssiin 3. Eli ulkofunktio x potenssiin 3. Ja tarvitaan tähän apuna tietysti, niin kuin aikaisemmissakin esimerkissä, tarvitaan ulkofunktion derivaatta, joka on 3x toiseen. Tarvitaan myöskin sisäfunktion derivaatta. Ja nyt tähän sisäfunktion derivaatan määrittämistä varten tarvitaan muistaa aikaisemmin opiskelluista asioista osamäärän derivointikaava. Eli derivaatta osamäärästä f jaettuna g on seuraava. Ja näillä tiedolla päästään eteenpäin tässä tehtävässä. Ja tulee siis, että ulkofunktio derivaatta syötteellä sisäfunktio kertaa sisäfunktio derivaatta, eli derivaatta tuosta noin. Ja tässä nyt joudutaan pikkasen työskentelemään, että saadaan tuo määritettyä. Eli ulkofunktion derivaatta tuommoisella syötteellä ensinnäkin, niin sitten tulee tuolla ulkofunktion derivaatta, eli sitten tulee 3x, korjaan 3 kertaa tuo sulkulauseke potenssiin 2. Ja sitten tulee tuon osamäärän derivaatta. Ja nyt jos ajatellaan, että tuo osoittaja, eli yläkerta on tuo sininen tuolta osamäärän derivaatta kaavasta ja nimittäjä on tuo keltainen, niin silloin tästä saadaan seuraavaa, että eli tuosta ensimmäisestä osasta f.g, niin sitten tulee noin, ja sitten tulee miinus, ja x toiseen miinus 4, ja sitten kertaa tuon nimittäjän derivaatta, joka nyt tässä tapauksessa tulee olemaan pelkästään luku 1. Ja koko homma jaetaan nimittäjän toisella potenssilla. Noin. Ja nyt meillä on aika pitkällä jotain lasku. Sievennellään pikkasen tätä lauseketta. Ensinnäkin huomataan, että tuo x toiseen miinus 4 jaettuna x miinus kolmosella potenssiin 2, niin se voidaan kirjoittaa sillä tavalla, että osoitteessa ja nimittäjässä on erikseen nuo eksponentit. Näin. Ja sitten tuo jälkimmäinen murtolauseke tuosta, niin sitten tulee 2x toiseen miinus 6x miinus x toiseen plus 4 jaettuna x miinus 3 potenssiin 2. Ja nyt voidaan osoittaa, että nimittäjät kertoo keskenään, mutta ennen sitä niin voitaisiin pikkasen sieventää tuota yläkertaa, eli tuota osoittajaa tuolta. Ja saadaan siis
3 kertaa x toiseen miinus 4, ja sitten tuolla on x toiseen, huomattu kertomerkki tuossa, vaikuttaa koko tähän osoittajaan. Eli sitten tulee x toiseen miinus 6x plus 4, ja tämä jaetaan x miinus 3 potenssiin 4. Kun murtolausket kerrotaan keskenään, niin osoitteet kerrotaan keskenään, nimitteet kerrotaan keskenään, ja minkä takia tuo kolmonen tuli tuonne yläkertaan, niin sen takia, että kolmonen voidaan kirjoittaa muodossa 3 jaettuna 1. Eli nyt meillä on tämmöinen lauseke, ja milloin tämmöinen murtolauseke, me haluttiin löytää derivaatan nollakohdat, niin tämä on nyt se derivaattilauseke, niin milloin derivaattilauseke saa arvon 0? No se saa arvon 0 silloin ja vain silloin, kun tuo osoittaja on 0. Eli tämä on 0, niin siitä seuraa, että osoitteen pitää olla 0. Siispä ratkaistaan osoitteen nollakohdat. Eli osoitteja on kolmesta lausekkeesta koostuva tulos. Sillä on kolmonen, ensimmäinen sulke ja toinen lauseke. Ja tulon nollasäännön mukaan joku näistä tulontekijöistä pitää sillä olla 0. No kolmonen ei ole selvästikään 0, niin voi olla, että x toiseen miinus 4 toiseen on 0. Ja siitä, kun otetaan molemmilta puolilta 4 juuri, saa, että x toiseen miinus 4 on 0, eli x toiseen on 4, eli x on plus miinus 2. Tai sitten meillä voi olla, että tuo jälkimmäinen viimeinen tulontekijä, x toiseen miinus 6x plus 4, on 0. Ja tämä ratkaistaan toisen asteen yhtälön ratkaisukaavalla. Ja sen kun siitä ratkaisee, niin tulokseksi tulee, että x on 3 plus miinus 4 juuri 5. Eli yhteensä 4 erillistä ratkaisua tuolla, 4 erillistä nollakohtaa. Ja tutkitaan vielä, että miltä tämä näyttää kuvassa, tämä tilanne. Ja kuvassa tilanne näyttää tältä. Tuolla me laskettiin, että nollakohtina on 2 ja miinus 2. Näkyy tossa, siis derivaatan nollakohtina. Miinus 2 on siellä ja 2 on tuossa. Eli kun derivaatta on 0, niin silloin kuvaajalle piirretty tangentti on vaakasuora. Eli jos kuvittelette hiihtäjä hiihtelee sitä kuvaajaa pitkin, niin se hiihtäjän sukset osoittaa vaakasuoraan. Ja sitten tuolla on vielä yksi nollakohta tuolla huipussa. Sielläkin hiihtäjän sukset olisi vaakasuorassa. Ja se kohta on noin 0,76. Se tulisi tästä 3 miinus 4 juuri 5. Mutta mitäs toi 3 plus 4 juuri 5? Pitäisi olla yksi nollakohta vielä. 3 plus 4 juuri 5 on noin 5,2. Eli se pitäisi olla jossain tuolla, mutta eihän tässä edes näy mitään kuvaajan pistettä tuolla 5 kohdalla. Mitä ihmettä tässä oikein tapahtuu? Mutta tämä funktio on semmoinen, että tämä ei ole määritelty, jos x on 3. Eli tuossa x on 3 kohdassa se ei ole määritelty. Jos zoomataan tarpeeksi ulospäin, vähän muutetaan tätä asteikkoa näin, venyttämällä, tarpeeksi kun venyttään sitä. Nyt tuli näkyviin tuolta just se, mikä me toivottiinkin tulevan näkyviin. Eli noin kohdassa 5,2, niin siellä on myös derivaatan nollakohta tuolla noin. Eli siellä olisi myös sukset vaakasuorassa. Eli yhteensä 4 derivaatan nollakohtaa tällä funktiolla.